Korvessa kulkevi lapsosen tie, ihana enkeli rakkauden tuo, niin pitkä on matka, ei kotia näy. Maakorvessa kulkevi lapsosen tie. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Lepää rauhassa, jasmin voutilainen. On taiteen alttari tuo sydän kultainen. On lämmin syn sydän tuo rakkauden. Sun sydän on lämmin kuin rakkauden. Sun sydän on lämmin tuo rakkauden. Voimia läheisille, teatterialalle ja sun ihanille ystäville. Miksi kuutaiset ihmiset poistuu maan popesta? Paholaiset saa lähteä pois Nevadaan. Sinun kaltaisi ja Jasmin ja muita tarvittaa tää maan povessa. Oot sydämellinen salkkarin näyttelijä kuten muutkin. Sun kaltaisia nuoria naisia tarvitaan tässä Suomineidossa. Oot Suomineito prinsessa. Aurinkoinen, iloinen tähän asti ollut. Oot enkeli tuo taivaan kodissa. Lepää rauhassa, rakkauden sävel taikka. Voimia täältä, love you. Love me tender, love me too, kiss me, I love you. Love me tender, love me too, kiss me, I love you. Love me tender, I love you, kiss me, I love you. Voimia rakkautta hellyttä sinulle lähtä, love me. Nähdään joskus rakkauden alttari. Oot symppis. Voimia läheisille. Sävä rakkaus.